Saatiin viettää viikko Vuoketin upeissa maisemissa, majoittuen Vuoketin Sports Apartmentin tiloissa. Mulla ja Vuoketilla on pitkä historia. Ennen omaa laskettelukeikkaa tänne oli helppo tulla, koska täältä löytyy välineistöä vuokrattavaksi myös soveltavaan alppihiihtoon. 2013 kävin myös ensimmäisenä Euroopassa hyppäämässä Vuoketissa Superparkissa Fompit-monttuun takaperivuotin pyörätuolilla. Liikuntaneuvojen opinnoista käytiin täällä hiihto- ja laskettelukurssin muodossa viikko, ja on täällä tullut lukeutusta ja laskettelukertojen lisäksi tullut käytyä kuvaamassa myös Elixir TV-ohjelmaa. Tällä videolla näette mun meininkiä Vuoketista tammikuussa 2024. Vuoketin Sports Apartmentin tiloja, Vuoketin Sportin ruokailuja, lasketteluja ja vähän Vuoketin Areenan tiloja, joista löytyy myös InvaVC, kuten myös Vuoketin Sportsin vastaanoton läheisyydestä ja rinnekahvilan yhteydestä. Tervetuloa mukaan reissuun! Kaikki hyvin, sellainen rapea 10 astetta pakkasta ja aurinko paistaa nätisti, niin huippukeli lasketella.
Täällä Vuokatin urheiluopistolla, että huippu-urheilijoitahan tää varsinkin hiihtäjä reenaa, niin löytyy kyllä ravintoa laidasta laitaa, että kaurapuurosta kananmunia ja sitten kaikenlaisia tällaisia herkkujakin ja jälkiruokia, että lounaspäivä on ennenkin aivan loistavia täällä, että niissä löytyy tosi paljon vaihtoehtoja. On ihan kiva tää tilakin ja tuossa on jo meistä takana jonkinlainen järvi, joka on varmasti talvella jäässä, tai näin mä ainakin päättelisin. Ja hienot maisemat syödä aamupalaa ja sitten on vielä tuollainen hävikin vähentämissysteemi, että kun käy palattamassa astioita ja jos laittaa vähän on jäänyt jotain lautaselle, mikä ei ole tietysti toivottavaa, niin se kertoo, että kuinka paljon monta grammaa sulla on jäänyt ja kuinka monta annosta päivän aikana tää koko ruokalaus on jäänyt, niin se on kuulemma vähentänyt hävikkiä ja jengi on ottanut sitä huomioon, että jättänyt vähemmän ja itsellä kun tulee siihen sellainen vihreä naama ja ei ole jättänyt, se on pari grammaa, mitä ehkä jostain kastikkeesta saattaa tuoda siihen lautaselle, niin totta kai sitten tulee parempi mieli, että ei siihen halua sitä punaista naamaa ja virnettä alaspäin edes siihen ruudulle. Toinen kokonainen päivä täällä ja lähdetään varmaan tuossa puolen päivän jälkeen taas rinteisiin ja kyllä tällaisia safkoja jaksaa. Tässä on vielä mahdollisuus lounaaseenkin ennen rinteille lähtöä, niin hyvin sujuu hommat. Siinä on 150 ja ykköstä lähdetään hakemaan vai miten se meni? Kakkosta.